Tämä tämmöisellä introvideolla, mikä on nyt ihan viimeisintä tuotantoa. Dominanssi. Kyllä siinä pientä semmoista mustaa huumoria aina yritetään pitää kuitenkin yllä. Kuitenkin juonen tiedät sillä tavalla, että äsken kun näytettiin sitä videoa, niin siinä oli niin kuin vähän Lusiuksen syntymäpäivä kyseessä. Ja samaan aikaan joku siellä varjoissa teki pientä rituaalia. Ja mennään 6 vuotta sen jälkeen. Lusius täyttää 6 vuotta. Ja ne rituaalit jollain tavalla niin toteutuukin sitten. Tämmöistä pientä tutoriaalihommaa tässä heti alussa. Tässä vähän esitellään noita, kun voi saada noita voimia tälle, niin esitellään vähän miten niitä sitten käytetään tai mihin ne tulee tuossa. Ja tässä vähän käydään läpi näitä, mitä kaikkea siellä on, energiabaaria. Ja siellä menin justiinsa kodinhoitaja meni tänne pakkaseen. Ja meidän tehtävä tietenkin on lukita se sinne. Pelissä on yleensä aina yksi tapa, miten ihmiset kuolee, missä voi katsella rauhassa sitten. Mutta paljon myös kaikkea lisää ylimääräistä sälää siinä ympärillä, ja ne ei välttämättä tarvitse olla järjestyksessä aina. Tämä ensimmäinen, tämä on vähän niin kuin tämmöinen tutoriali, että missä opetaan pikkasen käyttää. Huomattavaa määrä ollaan näitä välivideoita justiinsa tuusaltu menemään tähän. Mä sitä varmaan joku pari tuntia löytyy tämmöstä videoa. Joo. Ja paljon yritetään luoda just alussa, pelialussa tunnelmaa vähän sen, että missä mennään. Ja ei tarvi kuin 10 sekuntia palata, niin päästä tappamaan ensimmäisen ihmisen. Niin paljonko siellä talossa sitten toukoa nyt väkkiä? Ja lähteekö sieltä kaikki loput kohta hiiteen vai tulee tässä on hyvä esimerkki, että miten sinne tulee justiinsa lisää porukkaa. On semmoinen etsivä, joka ensimmäisen tietenkin kuoleman jälkeen tulee jo tutkimaan murhia. Ja tässä vähän esitelläänkin jo kaikkia, kun on väännellyt noita tutkimuksia. Pikkusen hypitään vähän ajassa eteenpäin ja taaksepäin siitä, että
tarina tavallaan kerrotaan sen etsivän kuvakulmasta, mutta sä itse pelaat plus yksen kuvakulmasta. Samaan aikaan se yrittää koko ajan selvittää, että ja sun pitää yrittää katsoa, että sä et jää kiinni sille. Tässä on hyvä esimerkki, miten tota, niin, näitä itse sitten näitä pulmia tässä ruvetaan ratkomaan. Tässä on justin sen kotihoilajan nimi oli Mary, niin siinä on, tulee aina vihjeitä tämmöiseen vihkoon. Ja niiden avulla sä pystyt just koittaa selvittää vähän, että miten se kannattaisi mahdollisesti se seuraava tyyppi aina saada hengiltä. Talo on täynnä tämmöisiä kaikenlaisia välineitä just. Ja voi sitten eri tavoin käyttää, eikä nämä kaikki välttämättä liity siihen kuolemaan tämäkin vaan sitä varten, että joskus voit joutua tänne yöllä hiippailemaan ja sitten tota, niin näet paremmin ja sitten välillä voi joutua vähän enemmänkin tekemään sen kanssa hommia. Iso osa sitä niin kuin pelimekaniikkaa on sitä, että sä järjestelet ne ihmiset oikeisiin paikkoihin, kun sä seuraat, että mitä ne tekee, niin sun pitää vähän liikutella ja yrittää vähän vaikuttaa niiden toimintaan ja saada ne niin kuin vähän niin kuin oikeisiin tilanteisiin. Niin se on enemmänkin se alue on se, missä voi vähän käyttää sitä luovuutta. Plus sitten, eikä se ole kaikki niin kuin pelkästään sitä, että painat nappia ja klikkaat, että siinä on kuitenkin jonkun verran fyssatoimintaa sitten myöhemmin ja action-kohtauksiakin. Et jossain vähän sä voit koko ton talon kuitenkin syyttää tulee. En mä tiedä, siinä voi jo alkaa porukka kuolee vähän eri tavoinkin. Vaikka se lopputulos on kuitenkin se sama, että ne palaa silloin. Paljon löytyy pelistä just silleen, että just, jos sulla on vaikka kamera, niin sä tarvit filmiä siihen. Joku asioita, missä voit säilyttää vaikka vettä ja niillä on aina omia käyttötapoja sitten. Ja välttämättä ne ei aina edes niitä niin kuin mitenkään siihen tappamiseen. Tuolla on paljon muitakin kaikkia kotityötä, mitä sä voit tehdä ja siitä palkitaan sua koko ajan. Niin kuin just voit saada sen kolmipyörää hohdosta palkinnoksi, synttärilahjaksi. Ja voit saada tuota niin justiinsa erilaisia asioita, mitkä sitten myös voi auttaa sua niissä putseleissa, niin kuin toi piritismilauta. Joo. Ja suomeksi onkaan, niin se on myös yksi niistä objekteista, jonka sä voit saada niin kuin lahjaksi justiinsa. Ja jos sä oot tehnyt kotitöitä, tommosia kaikenlaisia, nekin voi olla pulmia aina ne kotitöit. Ja sieltä tulee sitten vihjeitä tavallaan aina, mikä auttaa sua etenemään niissä sun oikeassa objektiiveissa. Saatana pyysi meitä hakemaan todistusaineet pois. Ja meillä jäi se lukko sinne pakkasen oveen, niin sehän pitää käydä hakemassa taas. Muutenhan sitä jäisi kiinni. Kaksi semmoista erityisesti just sitä varten tehtyä niin chapteria on meillä, jotka niin kuin pakottaa sua kikkailemaan kaikkea yöllä valojen kanssa, äänien kanssa, ovia kun availet, niin ihmiset reagoi siihen. Sillä saattaa olla huomattavasti enemmänkin, jos on vaan joku sähkökatkos, mitkä sä oot saattanut ehkä itsekin tehdä senkin sähkökatkoksen sinne taloon, niin sitten siellä pitää vaan liikkua niin kuin ihmisten väleistä. Ja tässä vaiheessa kuitenkin tässä puhutaan semmoisesta niin kuin vuoden ajasta. Niin kuin vuoden aikana nämä tapahtumat, koko pelissä tulee tapahtumaan, niin täällä pyörii välillä näitä poliisejakin, joita pitää vähän varoa ja johtaa vähän harhaa ja välillä ehkä pistää päiviltäkin. Joo, ja me ollaan käytetty kaikkia ihmekikkoja siellä. Meillä on ollut tuota niin vähän mokappia apua tuolta Outokummasta, kun me ollaan suurin osa sieltä koulusta, jos on tuttu koulu. Niin siellä on jonkun verran tullut mokappia apua, mutta muuten ne on kyllä kaikki tehty ihme kaikilla webbikamerakikoilla ja millä lierikeillä. Ja tää on kaikki kuitenkin reaaliaikaista koko ajan, niin se on kyllä aika villiä touhua ollut. Webbikamera kasvojen liiketunnistusta. Joo, semmoista se on ollut se touhu. Ei oo oikein ollut varaa hirveästi parempiin laitteisiin, niin sillä ollaan menty, millä ollaan saatu jo tähänkin. Nyt tullaan vielä kuitenkin näitä ääniä tekemään sen päälle vielä, tai tilataan uusia vielä, tai uusiksi vähän, niin saadaan vielä noita lipsynkkejä pikkasen paremmaksi. Nyt kun nähtiin toi Saksan versio, niin ne meni aika paljonkin vielä enemmän kohilleen noin lipsynkit, kun nauhoitti vielä päälle uusiksi. Ja yllättävää, että Saksakin on natsastu aika hyvin kuitenkin. Where have you been, Lucius? I've been waiting for you.